Rakas Jesse. Muistan, kun meidän ensi tapaamisella juttu luisti heti. Huudeltiin eri puolilta pöytää toisillemme muiden yli ja jatkettiin juttua koko ilta. Rakas Maria, Glykkaoffissa ensi tapaamisessa teit vaikutuksen mukavuudellasi, avoimuudellasi ja tietenkin kauneudellasi. Pidät musta aina huolta, silloinkin kun en itse osaa pitää itsestäni huolta. Hyväksyt mut sellaisena kuin olen. Toivon, että meillä on tulevaisuudessakin aikaa vaan olla. Keskittyä joskus ihan vaan toisiimme ja muistaa taas, miksi rakastetaan toisiamme. Meillä on nyt kaikki, mistä ollaan aina haaveiltu. Oma talo, mansikkamaa ja toisemme. Miksi tahdon? No siksi, koska oot oikeasti mun elämän suurin rakkaus. Oot ihana, kiltti ja lempeä. Fiksu ja huumorintajuinen. Sun syliin on hyvä nukahtaa, se on maailman turvallisin paikka. Rakastan sua. Maria. Me emme ole samoja ihmisiä kuin tavatessamme, mutta yhteinen matkamme on muokannut molempia. Olemme kasvaneet yhdessä ja tahdon jatkaa sitä matkaa kanssasi nyt ja aina. Rakkaudella Jesse. Oh,